He's strong. He's kind. He's always there for you. And he's handsome to boot. He's perfect. Perfect. Perfectly infuriating! He makes me crazy! Wait a minute. What are you worried about? All the pieces are in place. Relax. Whoa. Here's what you do. Let Hercules train the kid. In the next games, I'll take care of them both. Who invited you to the party? Stay out of this. This is my show. As you wish. Fight to your heart's content. My head. Donald? Goofy? Suoraan taistelun tiimellykseen ensimmäisestä kosketuksesta lähtien. Hyvää iltaa, arvoisat katsojat. Nyt ei ole ilta. No, nyt on aamu, kun täällä puhumme, mutta sitten kun tää tulee esille, niin todennäköisesti on jo ilta. Eli hyvää iltaa, arvoisat kuulijat. Täällä puhuu isäntänne Andy Leedi. Ja Jenny. Ja ensimmäisenä heti päästään tiikerin kimppuun. Mikä... Leopardi. Ja tarkalleen ottaen on. Naaras leopardi nimeltä Sabor. Joka nyt spoilaa tappoi Tarzanin vanhemmat. Ja Conan ja Kerchakin pienen gorillan pennu. Ja jolle mä kohta potkin sen kukkaista takapuolta niin, että huh. Haha. Olemme siis nyt yhdessä viikossa. Jos se nukkuu jelona. No ei siellä kyllä nuku jelona.
Sabor. Danger. Thank you. Thank you. What is this place? This place. Okay. Where did the others go? Look, I got separated from my friends. Have you seen them? Mm-hmm. Friends. Right, my friends. There's two of them. The loud one is Donna. Uh-huh. Know what? Never mind. I'm looking for my friends, Riku and Kairi. Look for Riku. Friends. Right. Kairi. Friends. Right. Oh, friends. Here. Really? Huh? Friends. Here. Not sure I understand, but show me. Take me to Riku and Kairi. Tarzan. Go. And I'm Sora. Tarzan go, Sora go. Where are we? I sure hope Sora's okay. Who needs them? We can find the king without them, huh? Ah! Oh? Näyttää siltä, että olemme eksyneet syvälle Afrikan viidakkoon. Kyllä. Ja nyt kun Aku ja Hessu on tosiaan poissa, niin Tarzan on tuossa nyt sitten kaverina tuossa ryhmässä, niin jos tulee vihollisia vastaan, niin... Mä Tarzan! Tarzan on kuullut! Tarzanilla, ja Tarzanissa juuri hyppäsi tuonne jonnekin syvään viidakkoon, jostain korkealta tämän aikaluonnon rämäpää, vaikka itse sanonkin. Se on vissiin uusin tässä koko pelissä hahmona. Että jos peli on tehty 2002. Joo, ei tainnut tulla sen jälkeisiä. Joo, ja Tarzan on elokuva valmistui 99. Miksi joo, kyllä se taitaa juu olla. Olla tosiaan uusin. Ja Tarzanilla on semmoinen paikka sydämessäni, että se on ensimmäinen elokuva, jonka muista ihan tarkkaan, että olen katsoa elokuva teatterissa. Noni, nehän on kommeet. Minulla se ei ollut kyllä Tarzan. Minulla se oli Tarzan ihan, siis siitä on selkeä muisti, kun on saattanut käydä Pocahontasia tälle Leijona kuningasta aikaisemmin, mutta... Aivan. Varmaan. Aivan. Minusta siitä, mutta Tarzan oli aika kova. Ja Akuan kanssa oli silloin semmoinen Tarzan-sarjakuva, niin sitä tuli luettua aina sitten Leffa-fiiliksissä. Juu. Ennen videolle tuloa. Mielenkiintoista. Mutta juu, nyt tosiaan... Täällä on aika vähänlaisesti vihollisia. Täällä Heartlessit eivät ole ainakaan vielä saapuneet tänne. Syvään viidakkoon, joten Se on jännä, että Disney-alokuissa aika monissa on ollut viidakkoja. Onhan niitä näkynyt, joo. Ajatellaan viidakkokirjaa, sitten voi olla ajateltuna, että Leijona kuninkaan siinäkinhän ne on viidakossa siellä Savannin toisella puolella. Oikeastaan se on Savannin, joo, mutta... No, mutta siinä vaiheessa, kun... Simpa menee Timon ja Bumban kanssa. Niin. Joo, kai sitä voi viidekoksi kutsua. Mm. Akuankoissa on viidekko lyhäreitä aika paljon ollut jo. Viidekkoteema se on kyllä tosi nättiä sille animoida, että... No joo. Se on helposti persoonallisen näköistä. Paitsi näissä peleissä se on yleensä vähän tuommoista. Se on hankala, koska viidekossa on yleensä paljon tavaraa ja varsinkin vanhemmissa peleissä. Mm. Ei ollut aina ihan yksinkertaista
animoida niin sankkaa viidakkoa. Nyt te pääsitte testaamaan Tarzanin animaattorin, mikä se animaattorin nyt olikaan, niin hänhän sanoi, että nämä Tarzan liikkeet on sen poikansa lumien rullalaito oli tekniikoista. Vai niin? Joo. Tätä me ennustettiin paljon kuulle silloin videoaikoina. Tuo oli melko vähäistä, vaikka itse sanonkin. Joo. Nyt te olette Porterin leirissä. Kyllä, ja täältä löytyy tosiaan tämmöisiä slaideja. Mitäs ne on? Niitä voi pistää siihen kameraan, mikä niin on. Siis diakuvia. Niin, diakuvia ikään kuin. Tai mikä niitä sitten silloin olikaan nimeltään. No. Tämähän kuvaa jotain 1900-luvun alkua tai jotain. Joo, mutta kyllä se mun mielestä on semmonen diakamera vähän niinkö. Vähän vastaava, niin. Näin on tosiaan nyt 6 kappaletta tänne piilotu. Onko siellä hei rouva panni ja kippu tuolla pöydällä? Juu. Mepä katsoin. Näkyy. Oliko, ne ei ollut tuossa, vaan ne oli tuota mut ne on täällä. Täällä. Tossa. Joo, suoraan kanttorista ja hirviöstä elokuvassa ne myös näkyy tolleen. Juu, tuossa. Ja sitten siinä vaiheessa elokuva, kun Apina Turk ja sitten Tantorre ja muut apinakavereet tulee, niin joku, olisiko se Tantorre jotenkin maininnut niin, että eihän ne ole varmasti eläviä. Jos viittaa tietysti kanttorissa ja hirviössä, ne on eläviä, niin kippu ja rovopannu. Tosiaan. Mutta olisiko siinä ollut jo sitten kaikki 6? Ja tosiaan tarvitaan, jos tuossa etenemään, niin uskoisin, että on nyt napannut tosiaan kaikki kuusi tuosta noin. Mennäänpäs katsomaan, mitä löytyy teltasta. Jane! Tarzan. Oh, and who's this? Hi there. I'm... Oh, you speak English. So then, obviously you're not related to Tarzan. Are you here to study the gorillas? Highly doubtful. Sorrel! Goofy! Donald! A circus of clowns. Not much use for hunting gorillas. Mr. Clayton, we're studying them, not hunting them. This is research. Well, the more the merrier. Do make yourselves at home. Well, anyway, I'm staying. Huh? Sora, look what we found. Look at this. Olet löytäneet gummin palasen. Gummi? Niin, se on niitä, missä se vaikka se meidän lentoalus on rakennettu. Nyt tulee viisi mullun babyen uudet gummit. No vaikka nyt nekin. Estiläistä räppiä. Jotain semmoista. Mut siellä vilahti Janie ja Clayton, jolla on älyttömän pienet viikset tässä, joka häiritsee minua. Ehkä ne on ne tosiaan vähän pienet. Ja nyt voidaan tosiaan vartta sitten porukka. Tarzan. Tarzan on kyllä aika... Otan Tarzanin kohta takaisin, mutta mä vaihdan sen tähän pääporukkaan, koska siinä on pari Trinityä tuossa ulkopuolella. Ja niitä ei pysty avaamaan, ellei ole sitten Akua ja Hessua tuossa mukana. Tarzan kuuluu varmaan Herkuleksen ja Castorin lisäksi näihin lihaksikkaimpiin Disney-hahmoihin. Varmaan ainoa, joka koko elokuvan ilman mitään paitaa, se laittaa yhdessä kohdassa puvun päälle ja sekä ei ole siellä kauan. Näin yhdessä kohdassa. Tuo vyötärö on kuitenkin luonnoton. Tuossa pelissä se on kyllä luonnoton, siinä elokuvassa noin pahalta näyttänyt. Kyllä se aika pieni siitäkin aika oli. Aika pieni, mutta kuitenkin, ja verrattuna rinnuksiin, niin se ei ole mikään mahdottomuus. Ja nyt päästään katsomaan näitä dioja. Tuo ei tainnut olla siinä alkuperäisessä elokuvassa tuo die. Se on viittaus tähän myöhempään, mitä tapahtui tässä pelissä. Joo. Ei näytä ainakaan tutulta. Soralle se näyttää tutulta, mutta meille muille ei. Tämä kyllä on tuttua. Joo, nämä muut tietääkseni. Niin, gorillaa. On sieltä. Katsottiin elokuva muutama päivä sitten, niin... Jotenkin aina itse herkistyn tuossa, kun
Tarzan katsoo tuota, että hän antaa naisille kukkia ja sitten se ottaa se kukkapuska ja vie sitä Janeille ja sitten se joudutaa. Taisi kuitenkin jäädä yksi dia jonnekin, siinä ei tullut sitä viimeistä kuvaa nyt. Gorilla! Ja gorilla. Käytivät torilla. Käytivät näinkin. Mutta tuota, joo, nyt on tosiaan äkkiseltänsä unohtanut, missä se yksi on. Sori, lähden hetkeksi aikaa etsimään sitä. Ettei käy pusilasta. Tässähän siis ei ole Tantor elefanttia. Ei, se ei esiinny tässä. Muut gorillat kyllä löytyy, mutta se on ihan hahmoja mitä elokuvassa. Well, Tarzan? Where are my friends, Riku and Kairi? Hey, I thought... That leaves just one place. Young man, we've been in this jungle for some time now. But we have yet to encounter these friends of yours. I'd wager they're with the gorillas, but Tarzan refuses to take us to them. Really, Mr. Clayton? Tarzan wouldn't hide... Then take us there. Take us to the gorillas. Gorillas. Tarzan, are you sure? Tarzan, go see Kerchak. Kerchak? He must be the leader. Perfect. I'll go along as an escort. After all, the jungle is a dangerous place. Jos jotain yhteistä kleitä, niin Tarzan on noin kykevät leuat. No se. Ja Mr. Potter ei näe tästä kyllä sitten ollenkaan, että... Ei ole joo tosiaan, ja... Oho! Panteri saapuu takaisin. Leopardi. No panteri, leopardi, tiikeri. Isoja kissoja. Melkein kuin gepardikin, mutta ei sinne päinkään. Nimenomaan, ei sinne päinkään. Disneylandin mielestäni kohdana leopardeja on ollut, tai mitä tämmösiä. Tiikeri löytyy noille puistoja, leijonia on leijonakunnan kanssa, mutta... Tämmöisiä muuten isompia kissaeläimiä esilleen. Aika vähänlaisesti. Löydyy. Pienempiä kissoja kyllä on. Kyllä katsoista oli vielä kumppaneihin. Tosta voidaan napata vielä tuo Trinity. Se pois päiväjärjestyksestä. Tontialaisia pelastettiin siitä. Ja nyt sitten katsotaan, pystykö sen tästä vaihtaa sen poruka. Saksan muista, että mistä se tapahtuu. Ei niinku jää. Juu, ei. Jiminy Cricket. Se on selkkä. Tarttikohan sen sitten mennä ihan tuolle tallennuspisteelle, että sen pystyy vaihtamaan. Kato taas, mä nyt haluan tämän varmistaa vielä. Mä voisin näilläkin mennä tämän paikan, ei siinä mitään, mutta... Joo, täältä pystyy vaihtamaan. Vaihdetaanpas akuutusta Tarzaniin. Vähän persusläppää. Persusläppää nimenomaan. No miettikää itse, jos on tehnyt jotain... miksi sitä kutsutaan? Fanfiktiota kirjoittanut tai semmoista, niin... Kyllä Tarzan sitä aika helposti sieltä, että kaikki monen näkisin kikin sieltä. On ne vaatteiden välistä. Puhutaanpas nyt sitten ihan asiallisesti näitä asioita, ei mennä mihinkään alapää juttuihin tässä nyt ollenkaan. Niin, mutta miettii niitäkin, että sillä on vaan tämmönen persusläppä, niin no. On se aika rohkeata. Ylipäätänsä voi kyseenalaistaa, että miksi sillä on persusläppää ollenkaan. Niin, se on aika rohkea. Mä en tiedä, onko se rohkeita, mutta siis ei siinä mitään järkeä, jos se eihän apinat on niin kuin siveellisiä. Ei apina, niillä on korvat siinä vielä. Jaa. Ja sitten kun se itsekin tajuaa, että kun se kokeillaan kysyy, miksi se on erilainen, ja sitten kun sä tietää, että se on oikeasti ihminen, tai se ymmärtää, että miksi et kertoo, että maailmassa on muutenkin samankaltaisia kuin minä. Joo, no. Niin kyllä siinä vaiheessa se, että... Enpä tiedä.
Ja kyllä Jenkin sanoi, että hänellä ei ole minkäänlaista etäisyyttä, ei hän tiedä sitä itsekään. Kerchak, please listen to me. I know the nesting grounds are secret, but I trust them. You see, I want to help them because, well, they need us. Oh, did you get that? No! Kerchak! Kerchak. Näköjään Kerchak on toista mieltä asioista. Siellä meni Kerchak ja kala, hänen vanhemmat. Tuosta tuli mieleen, että kun pelattiin, että oho, sori, putosin. Sori, hetki vaan kiipeen takaisin. Niin, jatka vain. Silloin muutu päivä sitten, kun harjoittelit. Mm-hmm. Ja katsottiin, että tämä Tarzanin ääni on samanlainen kuin itse elokuvassa. Mm-hmm. Niin tuli mieleen, että suomennossa on aika hyvin käännetty, että tai siis Peter Franzen on saanut se äänensä kyllä silleen aika samantyyliseksi. No mä en ole siihen kiinnittänyt huomioon. Tai tavallaan, kun jos ajattelee Peter Franzenin ääntä, siitä ei tule semmoinen Tarzanin ääni mieleen. Ja sitten kun vertaa sitä tähän alkuperäiseen, se kuulosti suht samalta kuitenkin. Se voi niinkin sanoa. No niin, nyt lianileikkejä. Kyllä, älä pystytään hyppimään vaikka mille lianille. Toi olisi kiva, mutta oikeasti se ei varmaan olisi ihan noin helppoa. No ei se nyt ihan noin vaan mene. Kuinka sieltä löytyy dalmatialaisia hirveästi? No, kuitenkin, niin tota... Niin, niin leikki ja Tarzan leikitti kahden myös muumeissa. Muistatko? Se ei kuulunut tähän sitten alkuunkaan. Ei niin, mutta kuitenkin. Sitä leikitti kahden muumeissa. Ja varmaan monet lapsikin on leikkinut Tarzania. Totta. Itse en kyllä Tarzania silloin, mutta... Ehkä joku viidekomaja saattoi korkeita rakentaa. Niin. Ja tuota nyt olisi sitten aika lähteä... eteenpäin, koska ilmeisesti Kerchak löysi jotain ihmeellistä tuolta. Mitä se löysi? Jotain tapahtuu täällä puumajalla päin. Wait, Kerchak, please. You don't understand. I was only trying to. A snake slithered by. You see, I saved that poor gorilla's life. Siellä oli Chirp. Oli. Tarzanin paras kamu. Vaikuttaa siltä, ettei Claytonilla ole ihan puhtaita jauhoja pussissa, niin kuin sanotaan. Mutta ihan huomata tavallaan, kun tässä näkyy tuo Tarzan, niin siinä on tosi ilmeikkeet kasvot saatu peliin. No joo, tähän tohon aikaan ei kovin niin kuin saatu niitä. Kovin animaatio ei ollut varsinkaan kasvoissa kovin monipuolista. Niin. Mutta tuolle Tarzanille sillä, kun on niin ilmekkäät kasvot noin muutenkin, että sillä näkyy noin tunteekin noissa kasvoissa. Se ei tehty hienosti. Vai sillä lailla? Ja sitten kun ajattelin, kun oli tuolla puumajassa, niin siellä oli kyllä aika paljon semmoista tavaraa, mitä siinä elokuvassa ei näkynyt puumajassa. Joo. Ja se oli ehkä vähän puhtaamman näköinen. Ota nyt kiinni sitä rellasta. Kippen. Ei se nyt ole, mutta mun pitäisi päästä tonne noin, mutta... Noniin. Nyt se on. Eteenpäin.
Joudutaan menemään sitten ilmeisesti takaisin tuota leiriin, koska Claytonin kanssa kävi pieni ongelma. Kämmi. Ei suoranainen kämmi. Problemus. No vaikka nyt niinkin. Otti ja tuota, niin kuin sanotaan. Nyt pientä spoilausta, eli Tarzanissa aika julma kohtalo tälle pahiksi Claytonille. No joo, tässä pelihän ottaa siis vapauksia sen suhteen, että... Elokuvassa, kun tämä hirteytyy siihen viidakkoliaaniin vahingossa, niin se on aika semmoinen raaka näky jopa. Onhan se tavallaan juu, että tota... Niin, että mäkin olen 8-vuotiaana ja sitä ei tavallaan silloin ehkä ymmärtänyt, kuinka kauheata se on. Niin. Positiivista, että Tarzanhan ei tehnyt sitä tahallaan. Hän koitti sanoa, että Clayton älä. Ja sit se siltikin teki niin. How could you do such a thing? Now, Miss Porter, as I told you, I was not aiming at the gorilla. You are not to go near the gorillas again. Oh, because of one mishap. Come now. Huh? What am I doing with these imbeciles? Blasted gorillas! I'll hunt down every last one of them! I'll track them down somehow! I'll stake my life on it! En tiennytkö, että Clayton käyttää piippu? Niin, en muista. Mut piippu! Muistakaa ainakaan, että alkuperäisessä elokuvassa hän olisi käyttänyt piippua missään vaiheessa. Ei. Se on sodassa se Darmadilaista, mikä tämä Pongo ja... Tai Pongon isä. Roger? Niin. Oliko se nimi Roger? Kyllä se oli Roger. Niin, hän on se kuulsa piipun polttaja. Sitten Merlin on kuulsa piipun polttaja. Miten minä Claytonia laski piipun polttajaksi? Joo, en mä ainakaan muista. Mut toisaalta, kun nämä hahmot tulee Lontoosta. Niin siellä päin polteltiin ainakin paljon Disney-elokuvissa paljon piippuja. No, silleen me nyt mahdollaan mitään. Mutta, piipun polttamiselle. Mutta tosiaan, niin tämä tällä kertaa täältä. Jatkamme sitten viidakko safaria ensi jaksossa. Nyt tuli sitten, moi. Moi.